moikka vaan kaikille! Tänään me pelataan Simsiä, koska huomaan, että tykkäätte tästä niin paljon, joten pakko kuvaa tätä teille. Okei. Okay. No niin, mulla oli tää juttu, että mulla ei ole rahaa. Palaa kotiin. Pitäis mun erikseen laittaa jokaiselle näille, että palaa kotiin. Sinä myös. Kello on niinku 11:30 illalla. Mä oon väsyttää ihan sika, mut... Siis mulla tuli vaan sellainen, että mä haluun kuvaa. Voisitteko te muuten kertoa mulle, että mitä peleitä haluaisitte nähdä, että mä pelaisin? Mä en nyt tiedä, että miten me saadaan nämä sähköt nyt niinku takas. Mun pitää maksaa niinku melkein 4 000 tätä vuokraa. Will do, me maalaa tauluja. Herätys. Tästä me saadaan rahaa. No niin, ala maalaa. Paljon täällä, okei, okay, tätä on vähän väsynyt, mutta mikä siinä maalaa? Paitsi, niin joo, täällähän ei ole enää työtäkään. Nyt Wildry sit maalaa päivät pitkät. Voisit ehkä niinku pukea vaatteet päälle, se vähän häiritsee. Pue. Apua hylkää. Ei. No niin, tee se valmiiksi. Näytä mihin pystyt. Kaikki muut nukkuu täällä ja sitten tää vaan tekee. Aa, kokki tuli töistä. No niin, kiitos. Me tarvitaan nää 900. Sitten me saadaan meidän sähköt, koska tää on vähän niinku tylsää pelata Simsia, kun ei ole sähköä. Onks tää nyt niinku myykkäräidellä? Onpas hieno. No niin, maalaa mallista. Ei hitsi. Eiku, mistäköhän tää nyt maalaa? Okei, hyvä, mä saan ite ottaa. Oh my god. Pitäis mun niinku ottaa sen nyt täältä huoneesta? Pitää. Nyt me maalataan tää, kun tää nukkuu täällä. Näin. Siis kaiken lisäksi toi nukkuu mun sängys. Julle. Ja sit mä nukun niinku Jullen sängys. Miro nukkuu kokin sängys. Eetu nukkuu omassa sängys. Kokki nukkuu väärässä. Entä kaikki muut? Nukkuuks täällä ylhäällä? Arttu nukkuu täällä. Jaa. Dea tai nuku. Mitä sä meet tekee? Katsele ötökkää Delias Eukharis Perhonen. No niin, Deata. Nyt katsot ötökkää. Ei mitään muutakaan tekemistä, niin nää tuijottelee täällä ötököitä. Hitsiko ei pysty mitenkään muuten niinku... Lisää vaihtoehtoja. Pystytäänkö me kerjää tuolta rahaa? Tuskin. Venyttele. Katsotaan mitä Deata tekee, kun ei toimi sähköt. Ui, energisia kierroksia. Toi olisi oikeesti tosi hyvä silleen, kun ei toimi sähköt. Kaikki tekee niinku jotain muuta. Netti on kyllä tosi oleellinen asia meidän kaikkien elämässä. Jos miettii, että mäkin on päivittäin koneella, oho, tämähän osaa maalaa. Se vaan tuijottaa tuota taulua koko ajan, se ei niinku edes katso tuonne taakse, se vaan maalaa. What? Anteeksi, mitä mä just näen? Täällä on joku haamu. Mitä ihmettä? Vähäks näyttää muuten jännältä. Kaksivärinen sänky. Ei vitsi, kuin creepy. Täällä on haamui. Vildy vaan maalaa. Ei tässä mitään. Ei, mitä? Oikeesti? Tuo näyttää ihan sika creepyltä. Mitäs tehdään, jos Julle niinku herää? Harjoittele puheen pitämistä. Tuu pitää puhe. Ei Wildy, sä et oo vielä valmis. Myy keräilijälle. Myydään keräilijälle Julle. Ai, Julle myy se ite, okei, okay, kiva.
151. Okei, ehkä mä annetaan nyt Zwildyn nukkuu. Ei se kauan nuku. Voinko me tehdä mukavaa klassikotaulun? Herätys. Eiku, oho, se on minä. Ups. Sä voit tehdä ihan mitä sä vaan haluut. Tää ja... Siis kuinka kauan sä oot uinut täällä? Se on energinen. Vilustumista vastaan. Syynä nestetasapainon koti. Okei. Okay. Uiminen on mukava tapa rentoutua. Mun mielestä tollanen uinti ei ole kyllä yhtään rentouttavaa. Mut okei. Okay. Dietava siivoon onni. Itse asiassa mä voisin korjaa kaikki satoja ja sit mä voisin myydä noin. Jos sä dietaat noin energinen, mene kalastaa. Me tarvitaan oikeesti rahaa. Täälläkin on hirveä roska paikka. No niin, kalastapas meille nyt kaloja. Aamukalas. Pitäis löytyy eniten kaloja aamulla tähän aikaan. Tyli. En mä tiedä yhtään. Oh god. Lähetä yksin. Mä en kyllä nyt ole tullut sun mukaan. Minä en voi. Minä en tahdo. Miksi täällä on tollanen? Täällä voi joku kala. Jullen pyydystämä kala. Mut eihän tää edes oo joku on tää Jullehuone. Tuleeks kalaa? Ehkä me kerätään nyt täältä nää. Ai siis... Joku eiks... Niin joo, toi yks keräs ne jo. Kitke rikkaruohot. 20 omenaa. Myydään. Kahvikuppi. Myydään. Ei saada rahaa sit yhtä. Ribs. Hei nyt. Mistä on ihan hirveä, että koittaa kerää rahaa, että me saadaan maksettua niinku lasku. Oi voi. Kyllä tää tästä pikkuhiljaa, kuulkaas. Milloin Mirolla on töitä? 14 minuuttia, oh damn, mennään Miron mukaan. Mut silloin tosi tylsää. Juo energiaa juotavaa. Ei piristänyt yhtään. No, mennään sen mukaan, se voi pelaa siellä tabletin tyyliin. Okei. Matkustan rikospaikalle. Ehkä me kuntoillaan 1 tunti ja sit käydään suihkus. Ja sitten mennään vaikka jonnekin rikospaikalle. Kuntoille. Siitä tulee hupiikin kaiken lisäksi. Hyvä. Ennataan, että toi juttu menee tästä. Noin. Itse asiassa tänne ei tarvi käydä suihkus. Jännää. Mut se olisi syyä nopea ja osta välipala. Ei ne sateria. Syö lounas vähän etuajoissa. Ota rikollisilta sormen jälkeä, okei. Täällä ei muuten oo se Amelia enää. Jaa, se on päästetty vapaaksi. Tota sulta. Ota sormenjäljet. Syö nopeammin. Sitten hidas syömään. Jätä se siihen. Mitähän tälleen? Otetaan se mukaan. Ottaa vaan tavaraluetteloa. Ihan perus. Moi. Mä haluaisin nyt tarkistaa sun sormenjäljet. Koska sitähän ei varmaan oo tehty vielä. Miro ei näytä hirveän tyytyväiseltä nyt kyllä, mutta... Tunga sormes sinne. No niin, kiitos. Lukitse putkaan. Heippa. Katkaisimme veden. Oh my god. Sitä oli ihan hirveet. Katkaisimme veden. You gotta be kidding me. Mä tuun nyt tänne koneelle. Juoksee Miro. Me on pakko saada oikeesti tehtyä ihan sikaa. Me jäädään ylitöihin kans. Me
Mä on pakko saada rahaa. Ja ennen kuin joku sanoo mulle, että miksi et tee koodei, mä en halua tehdä koodei, koska mun mielestä tässä ei ole muuten mitään järkeä. Mulla ei ole intoa pelaa tätä, jos mä tekisin vaan jotain koodei. Noin. Hei, mä laitoin sut tutkimaan. Okei, hyvä. Tutkin nyt niitä. Oot sä tosissas? Et sä vaan niinku tuut siihen. Come on. Mene pois, se on mun kone. Haloo. Mene joku 20 minuuttia. Venää, mä tsekkaan nopee mun sähköpostin. Tutki jotain kuvia. Okei. Ristiviittauksia. Taas kun mun täyttää sormenjälkiä. Mä haluan nyt tehdä mahdollisimman paljon niinku täällä. Ehkä me lisätään noita johtolankoja. Eka, sit me otetaan tuolta joku. Ota sormenjäljet. Ei, en mä nyt samalta tyypiltä haluu niitä. Tuolta naiselta vaikka. Vapauta putkasta. Vaaleat hiukset. Okei. Etsintäkuulutus. Voidaan tehdä etsintäkuulutus. Mitä sä nyt mietit siinä oikeesti? Moi. Mä tulisin nyt ottaa sut nainen täältä. Tosi moni sanoi mulle, että kutsun Miron tyttöystävää ja sitten, että mä pelaisin niiden kanssa. Mut mä en nyt oikeesti ehdi, koska tässä on niin paljon kaikkea. Minkään nyt. Se vaan jäi tonne. Mun ääni on lähes tai jotain. Se moi! Meins in the boja. Häh? Mikä toike oli? Sä vaan jätät sen tänne. Ei. Lukit se putkaan. Tänkin nimi on Janette. Kaikkien nimi on Janette. Mitäköhän tää duunaa nyt? Toi on silleen. Voisiks mä saada kahvia? Ai niin mä... Matkustan rikospaikalle. Mä vaan jätin tonne vapaaks. Okei. Mut mä haluan nyt katsoa tätä muisti. Ei kun ei se ollut tää. Mikä se muistikirja nyt oli? Eiku, joo, se oli täällä puhelimessa. Yllään takki, mies, teini ja vaaleet hiukset. Okei, toi on kalju. Kysy epäilystä. Sä et nyt pelaa mitään tablettia. Moi. Kattokaa, tässähän se on. Teini. Mä voisin vaan pidättää tässä suoraan, mut... Kato, kysytään täältä epäilystä silleen. Tiedätkö missä toi on? Eikö se ottaa tonne sit se? Mitäköhän toikin aattelee? Ehkä mä vielä tsekkaan ton muistikirjan, että mitä siinä oli. Takki, mies, teini, vaaleet, hiukset. Onks täällä ketään muuta? Mä en halua nimittäin pidättää väärää tyyppiä. Se olisi aika... niin kun... ärsyttävää. Varmaan saisi jotkut potkut tyyliin. Pidätän miehiä, jotka ei oo oikeesti edes epäiltyjä tai tehnyt mitään väärää. Okei, mä pidätän sut. Mä en jaksa olla täällä. Moi. No niin. Vankilaan. Se oli nopeeta. Okei, nyt mä oon palannut poliisiasemalle. Taas. Okei, ehkä mä mieluummin niinku kuulustelen epäilty. Onko se yksi? On se palautettu tonne. Thank God. Missä se yksi tyyppi nyt niinku on? Eikö se niinku tullut tänne? Okei, no voinhan mä niinku... Eiku en. Kyllä se kai tulee tänne kohta. Käy sä vaan siellä vessassa. Eikö se tuu tänne?
Mun tyypillä on aika tylsää. Mun pitää taas treenaa, mä en tajuu. Aina pitää treenaa. Menes nyt. Jää ylitöihin. Katso vaan kelloa sille diim. Se tusissas nettiä. Hei, me saadaan kohta rahaa. Me ei näytä hirveän niinku... Yritää. Pakko saada rahaa. Kuulet, tehän silleen, että me mennään suihkuun. Ne kuulostaa epäiltyä. Onko se epäiltyä täällä? Kun yleensä se niinku tulee tänne suoraan, mutta nyt se niinku ei edes oo täällä. No, pitäisikö mä sit vaan kuulostella tai tällaista? En voi ottaa sormenjälkiä. No tuon on tolts tyli sormeilla. Mä en tiedä, otan rikolliselta. No, mä en tiedä. Ehkä tää käy. Mulla oli tavaraluettelossa se safka, me voitais syödä se. Ton jälkeen sitten. No niin, tulepas nyt. Äkkiä. Täällä on kone rikki. Jakkara yrittää korjaa sitä. Ei hitto. Mun pakko ottaa kuva tolle yhdelle. Kuka tää on? Tää on mun kaverin tyyppi kai. Onks tää Moona? On. Tässä on mun kaverin tyyppi. Sekin on poliisi. Apua. Minne sä oot menossa? Eiku A, sä oot täällä. Istuu tänne pomon niinku edessä syö. Tai niinku poliisipäällikön ees. Onks hyvää? Mene partioimaan. Taas kuntoilla yksi tunti. Mitä ihmettä? Miksi mä haluan, että Miro vaan treenaa? Tai ehkä me hakataan nyrkkeilysäkkiin. Tuus nyt. Noin. Tule. Lähtis tänne töistä? Tää lagas. Niin kuin varmaan huomasitte, tämä ihana peli krässäsi. Oikeesti. Musta tuntuu, että nyt kun on tehnyt noit... No nyt niinku täällä samassa paikassa, niin musta tuntuu, että mä nyt teen rahakoodeja oikeesti, koska... Apua. Mä teen niitä niinku... No itseasiassa mä teen vaan tän yhden rahakoodin. Koska muuten toi koko mun peli olisi mennyt ihan hukkaan, mutta joo. Voi kuinka mukavaa. No, mutta musta tuntuu, että me lopetaan tää video tähän, koska ärsyttää. Mutta joo. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Kertokaa ihmeessä, että millaisia videoita haluaisitte nähdä, mitä mä tekisin. Ja niin. Toivottavasti tykkäsitte. Mä nähdään ensi videon parissa. Moi moi!